No niin, tervehys vaan taas kaikille. Meikäläisillä on taas tänään vaihteessa häsypäivä, että tästä lähdetään katsomaan seuraavaksi sijoitusasuntoa, sitten mennään saliille ja sitten mennään vähän vielä tavaran kantamiseen mökille. Niin, tämmönen päivä tällä kertaa. Joo, tosiaan kävin katsomassa sitä asuntoa ja vaikutti ihan kivalle, että itsellähän tosiaan ei ole tarkoitus muuttaa siihen asuntoon, että se tulee ihan täysin vuokrakäyttöön mulle, että mullahan tuo oma asunto on jo ja sitten mulla on yksi vuokra-asunto entuudesta, että tulisi niin sanotusti toinen sijoitusasunto meikäläiselle, että katsotaan kuinka käy. Pitää lähteä tarjousta tekemään ja sittenhän se hyväksytään tai ei hyväksytä ja sitten lähdetään korottamaan tai sitten lähdetään laskemaan, että katsotaan mitä tulee, että katsotaan mitä tapahtuu, mutta pitää ajaa auto paremmin ja lähteä sitten tuonne salille riehumaan. Miten muuta kuin rypimään rautta? Tämä alhaatari on kyllä herkullinen liike, mutta alkuviikosta tämä ei ole selkeä, niin ei mennä oikein kulukkeen. Semmonen reini takana. Nyt katsotaan sitten, ja se puntari näyttää. Hyvin olokoja uskalla näyttää teille. Hieno nyt olla täällä ruuhkissa, kun pitäisi olla jo 4:30 ja pitäisi juoda vielä protskut, että eihän saisi pallautua. Voi helkkari! Kyllä taas tulee kiire. Nyt vaihtuu bisnesmiesluukki sitten raksaluukki. Vaatteet vaihdettu ja protskotetaan mukkeja. Nyt lähdetään vauhdilla kohti Lapua. Jossain vaiheessa pitää sitä vielä syyväkin. Minä tiedän, että tämä on ihan itse aiheutettua kiirettä. Sovin tietyille päiville liikaa juttuja, mutta tästä viikonlopusta tulee muutenkin vähän kiire, niin enää tullut joustaa näistä salihommista. Hirveellä hosulla ajettiin ja hyvin keretti. Ei ole näkynyt vielä tuota kalusteita, mitkä pitäisi kantaa sisälle. Vai oliko ne? Niin, kalusteet. Tarvitaan repimään sitten listoja irti. Eiku hommi. Joku on näköjään vähän aloittanut jopii. Nyt lähtee kuule listat irti ja tulee uudet maalipinta. Ei kun ruvetaan touhuamaan. Siitä määräs nyt irti. Jaha. Tuommoinen juttu. No, ei mitään. Otetaan lista pois. Tämmönen on työmiehellä on. Sängyn päällä syyvään tässä tämmönen hampurilla ja sitten mennään jatkaan. Täällä on vielä tuntiakaan töihin. No hei, niin, mutta... Niin, sinä vaan taas kävi, että pittuus loppu kesken, niin piti haketti kaaput, niin saa revittyä alas. Niin, se yksi tuota rupesi mulle terhistelemään niistä, että en ottanut hommia siellä, se vaan itse syöpötteli. Hommiin siitä. Häh? Ei merkkiäkki. Voi vitsi, tätä tulee kyllä niin hyvää jälkeä, että voi ättiä, että... Ja minä aion omaa assuteni tehdä. Emilia käski sanoa tälle videolle, että ensimmäinen kierros vasta maalattu. Tuon näköinen se oli ennen, nyt se on tuon näköinen. Huomenna tulee vielä uusi kerros. Minä olen uurastanut niin lujaa täällä, Emilia, eikös niin? Häh? Mä oon aina sanonut, että naiset on parempia maalaamaan kuin miehet, mutta sitten kun minä otan tuon sutin kätteen, niin sitten tapahtuu. Häh, Emilia? No, haluaisin nähdä, että se olisi sun kädessä. Jaha, se on perjantai ja 13. päivä. Ja Yle X:ltä tulee naurumaratoni ja tänään lähdetään katsomaan Sportin peliä. Sportilla uusi kotihalli, niin käydään vähän katsomassa minkä näköinen paikka se on. Nyt kun on otettu hyvät paineet kroppaan, niin nyt on hyvä lähteä katsomaan vähän jääkiekkoa Vaasa. Vaasa uusi halli. Sportti voittaa kärpät tänne. Katot. No Empi, etkö päästä mua lähtemään nyt? Mulla pitää lähteä katsomaan sitä jääkiekkoa. Valitettavasti en pysty tänne. Tästä on tullut vähän jäämätä tämmönen, että se ei haluaisi millään jäädä yksinään kotiin. Ees hetkes. Mutta Empi, heippa. Iski jättää sut peliajaksi tänne. Aina yhtä vaikeeta Lempi jättää tänne, kun se tekee ton koiranpentu ilmeen ja ei mukaan pysty kahtumaan ja suoraan silmiin mua. Katoppa Lempi silmi. Heippa, nähdään kohta. Sitten ei kun kiirulla hakemaan kaverit kyytiin ja kohti Vaasa. Pemarille hanaa. Kiitos Vaasan seudun areenalle.
Huomaa mikä vettä. Anniskelu vettää aina. Nyt ollaan palattu takaisin sitten Seinäjoelle Vaasasta ja kyllä siinä niin vaan kuule kävi, että Kärpät voitti 3-2 Sportin, mutta Sportti taisteli hienosti loppuun asti, että siinä oli vielä loppujännittävät paikat, että Sportti vähän tasoitti siinä lopussa ja ei riittänyt Kiri ihan tällä kertaa voittoa asti. Kärpille voitto, ei vaan mitään. Nyt on hyvä lähteä nukkumaan. Ja sen verran vielä mainittava, että oli se aika hieno se Vaasa uusi halli, että kannattaa mennä kahtamaan noita Sportin pelejä. Oli entisen verrattuna huimasti hienompi ja isompi. Mutta olihan siellä ryysistä niin sanotusti, että anniskelua ei saanut mennä kuin tietyn verran ihmisiä, niin sinne ihmiset sitten jonotti oikein urakalla. Nyt vasta huomasin, että tää on kyllä melkoinen rikos. Mersun merkki ja Femari Avven. Hei se mitään. Hyvää huomenta vaan taas kaikille. Video jatkuu. Aina kun tämä avaan, niin tulee semmonen uimahalli viilisi. Se on kyllä ihan hyvä viilis mun mielestä. Ei sen uin kuulu tuohon jättä. Ollaan lähdössä Emilian kanssa aamupalalle tuota Eloseen, niin sinäkin haluaisit tulla mukaan aamupalalle. Niinkö? Kyllä se haluaisi. Ylivoimaisesti parhain aamupala koko Pohjanmaan. Onko Emilia samaa mieltä? Testannut muita. Se on kyllä totta. Ei kun uusi kierros ruoka. Sitten käytiin Emilian kanssa vielä Rustassa, niin ostettiin tämmönen. Mikä tämä Emilia on? Tonttuovi. Tonttuovi. Lähdetäänpä laittamaan paikoille. Onko Emilia hieno? Tuleeko jouluviilistä? Elikkä siinä on terassi. Terassi? Joo. Hyvä kun korjasit virheeni. Sieltä tulee tonttu ovi. En minä kyllä ihan tuosta ovesta mahu. Häh? Empi, työ naiset olette tuommoisia jouluihmisiä, niin minä lähden tänään sitten, kun eilen ostin tämän Sportin huivi, niin tänään tulee Sportti Ilves. On pakko lähteä katsoa Sportin peliä Vaassa. Tänään on pelipäivä taas. No minä tuun kokkeilemaan. Laulapa Emilia taustalla, jotta ei joululaulua, niin. Pelipäivän pelistä saavuttu kotiin, ei kun Porreisiin. Vitsi, kun tää on kylmät. Mutta sillähän pelissä sattui semmonen yllätys, minkä mä näytän teille kohta. No, se on elämä tämmöstä välillä, että 6-0 otettiin turpaa Ilvekseltä tänään, mutta otetaanhan ilta rentouttavat ja tännähän on vuoden harmaan päivä, niin yksi harmaa tähän päivään. Ei sen enempää. Eilen kävi niin onnettomasti, kun lupasin teille näyttää, että mikä spesiaali juttu tapahtui sillä pelissä, niin minä nukahin, niin näyttää sitten tänä aamuna, että tämmönen lähti mukaan siltä pelistä. Istuttiin tosiaan siinä vaihtoaition tuota yläpuolella, niin meikäläisen jalkoihin kopsahti kiekko tullut. No, minä piilottelin sitä kiekkoa siinä ja ajattelin, että nyt sai itselle sen kiekon, niin kyllä ne tuli poimimaan sen pois, mutta ne antoi tuota semmoisen kortin, millä pystyi hakemaan sitten kiekon tuota sieltä JLV-kopista, niin nyt meikäläinen sai mänkeivin taas uuden koristeen. Pelikiekko. Tilatkaa kanava ja tykätkää tästä videosta.
mennään ystävät hyvät eteenpäin. Kiitos kaikille katsojille. Joulu lähestyy. Meilläkin on täällä nyt tämä jouluhöpötysjuttu ensimmäinen. Tänä vuonna pitäisikö tehdä kinkkuspesiaali video.